onneksi näitä töitä on ollut nyt niin paljon, että kauppa on käynyt hyvin. Joo, mä oon Setälän Oskari. Mä oon Kastelitaloilla yrittäjäpohjalla töissä, että teen tässä pääasiassa Pirkanmaan alueella näitä talopakettiasennuksia. Eli mä teen periaatteessa perustuksista eteenpäin nämä asennustyöt tähän valmiuteen, että toi ulkopuolet täysin kuntoon ja sitten sisällä välisenä rungot, levytykset ja sitten kosteitten tilojen muuraukset. Että se on niinku se meikäläisen toimenkuva. Enkä ole kyllä päivääkään katsonut, onko nyt sitten kaiken kaikkiaan Kastelitalojen palveluksessa ollut tai sillain kautta tai toistani tekemissä ollut, niin onkohan tää nyt sitten 16 vuosi. Koko ajan on kehitetty toimintaa ja päässyt uudistamaan työtapoja kautta työtekniikkaa ja niin monta semmoista haasteellista tullut siihen, että mielekkyys säilyy omaan työhön, että aina ei mennä saman kaavan kautta, vaan kehitetään eteenpäin, ajatellaan niin se tulevaisuutta siinä sitten kanssa. Nuoria pitäisi löytää sillain enemmän tähän hommaan mukaan, jotta saataisiin niin perehtyä, että näitä meidän kauemman olleiden asentajien niitä piileviä tietotaitoja, mitä ei ole missään paperissa, niin saataisiin ne tavallaan periytyä sille seuraavalle porukalle, joka meidän jälkeen jatkaa tätä. Että mentäisiin vähän matkaa niin kutsutusti käsikädessä ja pääsisi sitä kautta luovuttamaan sitä tietotaitoa eteenpäin.